Teknavin juhlakauden avausjaksossa ei pihtailtu. Ensi tahteja kaudellemme löi Porsche 911 lippulaivamalli, entistä suorituskykyisempi Turbo S. Kyllähän tämä auto menee aivan no limit. Tämä niinku, menee aivan käsittämättömästi. Kauheena. Eikä meille tullut mielenkään keskeyttää Porsche-teemaamme, vaan vaihdamme näppärästi työkalua ja otamme alle jotain varsin ensiluokkaista. Kato! Arkku! Hei! Muistatko, hei? Viime viikolla meillä oli Turbo S ja taas! Mutta sähkömoottori vai elektrik? Kyllä. Mitäs pidät? Turbo S, tässä on oikein supertykki nyt. Taigan Turbo S. Voimanlähteenä etu- ja taka-akseleille sijoitetut sähkömoottorit. Yhteistehoa 761 hevosvoimaa yli 1000 Nm väännöllä. Kiihtyvyys 0-100 2,8 sekuntia. Toimintamatka yhdellä latauksella 412 kilometriä. Ja missä tässä muuten pakkia? No en mä kysynyt, mistä vaihdekeppi. Joo. Hyvä, että löysit. Mihin tässä on ennenkään pakkia tarvittu? Ei kun nokkaa eteenpäin. Ihmettelette varmaan, miksi tällaisella perheautoa muistuttavalla 5-metrisellä henkilöautolla jyrätään nyt ratakierroksia hikipinnassa. Mutta tekniset tiedot viittaavat urheiluautoluokkaan, ja kun rata on vapaa, niin päätimme valita pääteemaksemme vain ja ainoastaan suorituskyvyn. Porschen sähköautojen perusmalli, Taigan 4S, kyyditsi meitä keväällä 571 hevosvoiman teholla. Tää lähtee kuin hävittäjä. Tää menee kuin roketti. Niin, joku voisi tietysti sanoa, että joo, 200 hevosvoimaa lisää, mutta löytyyhän tästä. Piti sanoa, että tästä sitten se löytyy se 200 lisää, niin sitten sanotaan mennään. Turbo S. Toiveesi on toteutunut. Nyt on kuin jouluaatto. Tässä on miltei 200 heppaa lisää. Tässä on miltei, joo. Kauheet määrät. Ja tässä se sitten on. Yksi maailman nopeimmin kiihtyvistä urheiluautoista. Ja niin hiljainen, että luontokin vallan erehtyy. Hyvä. Nyt, pitkäs menee? Melkein. Tää massa vie sut tonne niin pihalle. Oli. Mikä se on tämä aluksen niinku oma maksa nyt onkaan? No se oli 2300. Aika raskas on lasti. Kyllä. Ensimmäinen selkeä huomio. Mutta painon huomaa vain ja ainoastaan kovemmassa ajossa. Ihmeen jämäkästi ja virtaviivaisesti auto tulee kuitenkin mutkista ulos, vaikka runtua annetaan oikein isännän kädestä. Hei, nyt sun ajolinne täytyy ja ajotapa muuttaa ihan erilaiseksi mitä viime viikolla. Täytyy tulla suolat. Suolat? Sulava. Ai sulava. Mä oon, suolat puuttuu. Voimalinja toimii kaikissa tilanteissa upeasti. Taka-akselille asennettu kaksinopeuksinen vaihteisto tarjoaa ykkösellä räjähtävää kiihtyvyyttä ja pitkävälityksinen kakkosvaihde taloudellisuuden ja suuret tehoreservit myös korkealla ajonopeuksilla. Mutta kun hiukan vähennetään vauhtia, niin saadaan esille nelipyöräohjauksen tuoma ketteryys. Otetaan ihan uusi näkökulma tähän. Kerrankin vähän tiputetaan vauhtia. Joo. Yritetään hiipiä. Niin. Mut hienostihan tää kruisailee. Ja sit tää ilmajousitushan on hieno tässä. Mut eihän tätä voitu kalettaa, tää radalla on aivan järjettömän. No ei, mutta kun nyt kun radalle päästiin, niin pakko tätä liitessata täälläkin. Otetaanpa tähän väliin lyhyt lataustauko. Taiganin akkuja voi ladata jopa 270 kW latausteholla, joten akustoon latautuu 5 minuutissa 100 kilometrin toimintamatka. Emmekä ole täällä todellakaan kahdestaan. Kymi-ring on täyttynyt Suomen vanhimman automerkkikerhon Porsche Club Finlandin sadoista aktiivisista kerholaisista ja urheiluautomalliston helmistä. Sitä olen odota. Meillä on niin paljon nähtävää, että... Täällä on jo Porsche Weekend, niin nyt on tavaraa. Hirveet määrä. Tässä huomaa, että kuinka suosittu Porsche on tässäkin maassa. On ollut vuosikymmenen. Kyllä, näitä on varmaan 150-200 autoa tämäkin viikolla. Oi, oi. Siinäkään ei ole ruma Porsche. Tässähän menisi koko päivä Porsche-mallistojen ihailuun. Akut ovat kuitenkin jo täynnä, joten siirrytään päivän teemaan. Mutta vauhtiin emme pääse ilman perinteisiä säätöjä. Mistä tämmöinenkin voisi auki? Jaa. Sille on varmaan oma nappulansa ehkä, jos ei tämä näin. Kohta liimaukset pettää. Meidän ekalla onnistuisi.
Tämähän aukeaa tämä taikan turpa tässä täältä. Mhm. Se on siinä. Täällä on tämmönen. Perushakanen. Noin. Tuottajan hermot kestivät hyvin tämänkin. Mutta seuraavaksi otamme kaikki voimavarat käyttöön. Maksimitehot ja maksimikiihtyvyys saavutetaan lähtöjärjestelmää eli launch controllia käyttämällä. Oi saatana! Nyt meni välilevy. Huippunopeudeksi on luvattu 260 kilometriä tunnissa. Nyt päästään Kymiringin takasuoralla melko lähelle. Meillä on taas 240. Kato, 249. Alkaa olla miltei maksimia. Niin. Kuule hei. Kuule hei. Se meidän viime viikkoinen 911 turboja, se on vieläkin täällä. Aha. Meidän pitäisi just testata ottaa semmonen niin kuin ajolähtö. Okei. Okay. Launch control ja kumpi nopeammin. Noni. Kilpailuhenkisyys voitti ja oli haettava apujoukkoja. Koska minulla ei ole tarvittavaa kilpailulisenssiä, oli turvauduttava Virtaseen. Kiihdytysmatkana 600 metriä. Alustava kurkistus papereihin kertoo, että Taiganelle tarjotaan 0-200 9,8 sekuntia, 9-11 8,9 sekuntia. Otamme loppuun kiihdytyskilpailun. Vastakkain rallilegenda maestro Markku Alén, hänen ajokkinaan tällä kertaa Porsche Taycan Turbo S. Ja rata-autoilija, testikuljettaja, Teknavin sellainen, Risto Virtanen ja hänen... Mustavakkara. Ja hänen ohjuksenaan 911 Turbo S. Mustavakkara. Tampere. Okei, okay. Se voi tarkoittaa ihan mitä Tampere. Okei. Ja herrat valmiina. 3, 2, 1, aja! No, vielä kärjäs, kato puolauton mittaa, mutta sitten lähtee. Ota vähän imuapua siinä. Joo, kyllä Virtanen tossa, joo, kyllä lopussa lähtee. Joo, kyllä paperit pitää paikkansa. Taycanin räjähtävä alku ei riittänyt ja 9.11 tuli puolessa välissä ohi lentämällä. Tappion syyt on aika ruotia Kymiringin kenttäpaneelissa. Ensinnäkin Risto Virtanen, kiitoksia yllätysvierailusta ja toisekseen kyllä tää nyt meni vähän niin kuin ennakkoon sovittiinkin. No joo, katsoin näitä autoja, niin kyllähän se vähän oli ennakolta arvioitavissa, että sähkö lähtee ne ensimmäiset parikymmentä metriä kuin nappi paidasta, mutta kyllä sitten 911 sen turpaessa voima jyllää tuossa lopussa. Polttomoottori. Polttomoottori. Mm. Siellä on sitä voimaa yläpäässä niin paljon. No just näin. Mutta aika hieno kattaus ainakin. Meillä on tässä pari viikkoa ollut Turbo S niin, että heilahtaa. Niin mitä sanot, missä menee tällä hetkellä Porsche? Kyllä nyt on rima korkealla. Et jos tästä haluaa parantaa, niin kyllä täytyy tehdä taas huikeita temppuja. Mutta niinhän se on huomattu. Kehitys kulkee eteenpäin. Että jossakin kohtaa tuntuu, että tämän parempaa autoa ei pysty tehdä. Ja sitten kun tulee uusi sukupolvi, niin aina se vaan on parempi. Mutta siinä on kuitenkin sportti, siinä on vähän limosportti. Tämä on limosportti, joo. Pientä eroa kuitenkin kyllä. Tässä nyt selvästi on. Tällä radalla varsinkin. On. No tässä niin kuin radalla tietysti tulee autojen erot esille. Että tämä on ihan raaka sportti, että siitähän kyllä ei pääse mihinkään. Joo. Hyvät herrat, kotimatka odottaa. Nyt saatte valita sitten kumpsin kampsin. Annetaan nuoren miehen valita ensin. Aha. Mä jään tähän. Aha. Mä jään limon. Ja ekorotta alainottaa kyllä sitten sähköä. Kyllä. Me näemme. Olemme yhteydessä ja nähdään vaikka Teknavi-ohjelmassa. Mä tuun kyytiin ja lähdetään okay. Edellään kohti. Heps! Moro moro. Hyvät jatkot. Okay.